Hello! Uuden videon parissa. Ja tänään ollaan Paloheinä Frisbee Golf radalla heittelemässä. Ja samanlainen kuin viimeksi, eli tuloskierros, ei mitään se ihmeellisempää. Ja heti ykkösväylä, 86 metriä par 3. Lähdetään viskomaan. Otetaan ykkösväylälle hyvän mielen mullarilla totta kai. Ekana lähdetään heittämään kulutetulla, tai siis tosi vanhalla Atlaksella. Rysty, tohon semmonen. Vähän tuolta vasemman kautta, kun tää on niin alivakaa kiekko. Se kääntää ihan vitsisti liikaa, kun ei kerkeä palauttaa. No, siinä on paaripeli. Sitten hyvän mielen mullarilla Iron Samurai tonne. In the buckets, please. Flippaa vähän. Ei flippaa itse. Se menee aika pitkälle tonne asemalle. Osui johonkin puuhun ihan hyvin. Onneksi on. Kun kerran kyseessä on happy mullari, niin totta kai me käytetään se hyödyksi ja pelataan tosta ykkösheitosta. Vähän tuolta oikein kautta, sitten siihen seis. Joo, hyvä. Se jäi siihen, niin siitä on hyvä putata sisään. No niin, ja tähän saavuttiin. Tuolta löytyy kiekko. 2 metriä otetaan heti blogiputtina tohon ensimmäinen paaripeli. Ja sitten onkin seuraavana vuorossa väylä 2, 95 metriä. Vetää tonne oikealle aika paljon. Uudiskin näytti, että se lähtisi tonne. Menis vaan suoraan, mutta no niin, saavuttiin kiekon luo. Kiekko löytyy tuolta ja kori tuolta. Pistetään tästä tuollainen ultimaattisen hyvä kamerakulma tähän touhuun. Matkaa jäi joku noin 20 metriä. Antaa sellainen ujo yritys, jos se tippuu sinne. Mutta että se jää tuohon korin viereen. Ihan hyvä. Sitten onkin kolmosväylä. 60 metriä ihan suoraan. En tiedä, tekee nyt confidence, että putteri lentäisi tuollain suoraan, niin koitetaan Iron Samurai 4 tosta. Vähän lähti vasempaa. Ja sen jälkeen kikki oikeeseen. Niin, kiekko löytyy tuolta. Kori löytyy tuolta. No, vähän leveälle meni, mutta jep. Rinkiin päästiin. Nyt olisi semmonen 7-8 metrin putti tohon. Vähän alamäkeen. Toi koivu on vähän tiellä. Ihmeitä. Ahas, sitten onkin väylä 5. Perhanasti ylämäkeä kyllä. Kokeillaan uudestaan Iron Samurai 4. Jos sais vähän kääntämään ylittää. Aika kovaa saa heittää kyllä. No niin, tonne ylöspäin. No se meni just korin vierestä, se on erittäin hyvä heitto. Jep. Puttia jäi tämmönen 3 metriä. Hyvä. Vitosväylä. Par 3, 62 metriä. Tossa puiden edessä justiinsa toi kori. Eipä matalaksi herreistä. Siihen seisi jo. Vähän tultiin. Aika varmaan ringin reunalla. Koivut on aika pahasti edessä, mutta pikkusen hyssän kautta. Ja aika matala. Kova joutuu laittaa. Blogiputtina siivoilu tästä paariin. No. Sitten väylä 6, 90 metriä. Kori löytyy tuolta pusikoiden takaa. Jaksaisiko pitää? Ei se ihan jaksa varmaan pitää. Mene läpi. No ei, mutta tuli hyvin tohon väylälle. Kyllä me ollaan putilla varmaan tossa noin. No niin, siihenpä päädyttiin. Matkaa jäi semmonen
Pikkuinen ylöspäin. Matka ei ehkä semmosen, mitähän mä nyt huijaisin. 8-9 metriä. Otetaan sisään. Ei kokonaan ohi. Aha, pikku palari vielä. Aha, sittenpähän ollaan väylällä 7. Kori näkyy vähän tuolla noin kaukana. Saadaan zoomattua. Sieltä näkyy vähän se 85 metriä. Joudutaan nyt laskemaan kamera tänne alas taas, niin ette nyt näe hirveästi mihin heitto ländää todennäköisesti. Mene läpi. Sitten feidi. Ai. Vähän osu tonne oikean reunan puuhun, mutta ehkä me ollaan putilla. 11-12 metriä ehkä. Mutta koitetaan nyt laittaa sisään. Sitten feidi. Ai. Tästäpä siivoilut. Jakko siinä. Kori on tossa. Pari korttia seuraavaan väylään kohti. Ahas, seuraava väylä 87 metriä. Se kori on tuo pikkusen oikealla, niin. Mä koitan nyt lähteä heittää Iron Samurai 4, katsotaan riittääkö käsi. Ei vittu riitä, jos heität ylöspäin. Juu, avaus päätyi tänne aika paljon vasempaa. Ei oo mikään optimipaikka kyllä, mutta koitetaan nyt putata sillä tohon semmonen korkea putti tuolta. Tossa on kauhea tiputus tossa takana. Niin. Jäipä ujoks. Jep, jäi vielä tämmönen 5 metri, no 4 metriä. 4,5-5 metriä ehkä. No, 9 väylä, 102 metriä vähän ylöspäin. Tähän mennessä pisin väylä, mutta nyt ei ole kyllä mitään edessä. Nyt saa heittää. Se lähti ihan hyvin. Siellä ollaan ringissä. 4 metriä. Vähän huono maasta kyllä. Mutta se ei haittaa. Noniin, sitten ollaan väylällä numero 10. Nyt ei oo mitään edessä. Tämmönen avoin 62 metriä. Tiet on OP:ta, mutta nyt ei pitäisi olla millään tapaa ongelmana. Haetaan vähän sellaista niinku holarin tynkää. Skippaa, reverse skip. No, se on siinä. 3 metriä puttia. Vastatuuli. No, ei se haittaa. Ahas, sitten ollaan väylä 11. Suoraan tonne pitäisi saada. Vitsi. On haittaa. Ahas, sitten onkin palattu näköjään omalle tasolle. Löydetään itsemme täältä Pöheikön puolelta. En mä tiedä. Ehkä me koitan nyt vaan putata. Tossa olisi kyllä tämmönen pieni antsaputi. Kokeillaan semmoista. Joo, se osui onneksi väylään, niin nyt me ollaan siellä puttaamassa paaria. Ihan ok. Vähän jäi putettavaa vielä, mutta hyvä. Ja and ice. Tähän väylä 12. Milläpäs muullakaan kuin dropilla haetaan tosta. Nyt koitetaan semmoista ihan pienellä feidillä, eli saa heittää aika kovaa. Tässä saa hakea holaria kyllä surutta, kun tää on ylämäkeä. No se ei oo kyllä holari, mutta se on ringissä. Se oli tämmönen safety paari heitto.
Ei paari, kun sit birdie heittää. Putti. 4 metriä ylämäkeä. Hyvä. No niin, väylä 13. Lähdetään nyt heittää suoraa forea tohon noin. Auttamatta liian korkea. Toivottavasti jää sitten sinne. Pysähtyi onneksi tonne. Ollaan varmaan jonkinlaisella putilla. Kiekko tuli tohon. Aika hyvä fore. Alaspäin pääsee puttaan. Nyt ei pitäisi sitten missata. Joku 5 metriä matka. Ai. Vähän oli semmoinen epävarma toi mun puttini. Niin sitten lopputulos oli, että tästä pelattiin nyt sitten paari. No, ei voi mitään. Okei, sitten ollaan väylä 14. Tää ei ole kuin 50 metriä, mutta tää on niinku suoraan vissiin ton koivun takana tää kori. Ja aika paljon on ylämäkeä. A2. Tää on kyllä tosi vakaa mulle, eli saa heittää vähän antsan kautta, mutta ei se mitään. Usko on omaan tekemiseen. Se meni vähän pitkäksi ehkä, mutta kyllä me ollaan putilla tossa noin. Nyt en tiedä tuliko äskeinen heitto videolle, mutta tähän päädyttiin avauksella. Aika hyvä. Luulin, että mentiin pitkäksi, mutta ei ollutkaan. Perjantai, alikseen. Voi. Väylä numero 15. 77 metriä tommoseen pikku alamäkeen niin kuin näkyy. Dropilla. Sellaista hyssäheittoa. Noniin, se on tolpassakin. Ja siitä birdie-korttiin. Väylä 16. 82 metriä. Vähän ylhäälle päin heitetään, mutta eipä tässä pitäisi olla mitään sen kummallisempaa. Vähän jäi matalaksi, mutta se pitäisi olla kyllä ihan... Se on tosi hyvä itse asiassa. Jebou, tähän tultiin. Matkaa on semmonen 3,5 metriä ylämäkeä. Logiputtina mennyt aina. Oho, hyvä kamerakulma, mutta siellä se nyt kumminkin on. Sitten on väylä 17, 71 metriä. Aikamoiseen ylämäkeen saa heittää. Joo, ok. Vähän vasempaa. 7 metriä. Pitäis laittaa koriin. Noin. Hyvä. Yes. Boost, viimeinen väylä. Kori löytyy tuolta puiden keskeltä. Heitetään sinne ja katsotaan minkä päädytään. Jaha, tultiin pitkäksi. Joku 8 metriä. On ollut aika hyvin linjassa kyllä varmaan. Ei saa oikein hyvää. Huono heitto. Tosta sitten siivoilut vielä. No niin, siinä tuli heiteltyä paloheinä. Frisbeegolf-rata. 18 väylää. Lopputulos oli -5 ehkä. Täytyy tarkistaa vielä, mutta jotain semmoista luokkaa. Ekaa kertaa täällä tosi hyvä rata mun mielestä. Mutta myöskin aika fyysinen sillä, että paljon saa mennä ylös ja alaspäin.
Ei mitään hirveän pitkiä väyliä, ehdottomasti suosittelen kyllä jokaiselle, mutta nyt se on. Kiitti videosta, palataan seuraavan videon parissa. Muistakaa tykätä, heittäkää kommenttia ja